Oikein mukavaa tiistai-päivää juuri sinulle siellä. Kaikille teille tasapuolisesti. Joo. Tuleekohan muutakin kuin joo. Lopettelin tuossa ihan äskettäin VR-hommelit. Half-Life Alyxia tuli taas pelailtua. Siinä on kyllä hyvä peli. Ja siihen saa semmosia niin kun lisää tämmösiä kenttiä, mappeja, modeja, miksikä niitä nyt kutsutaankaan. Niin niitä on ihan tuhoton määrä. Mitähän mä oon pelannut tota Half-Life Alyxia ja niitä lisää modeja. Varmaan joku tyyli plus 200 tuntia on siihen jokunen pelisessio tullut pyöräytettyä. Pimpelipompelit. Ihan okosti menneet. Ei mitään maailmaa mullistavaa, mutta ei myöskään mahdotonta monttua. Alkukuu kyllä lähti aika raketoimalla käyntiin. Joo. Hei, katsotaanpas mitä olisi tänään eväksenä, safkana. Mutta sitä ennen. I will stay by your side now forever. Ei jatketa enää. Meinasin aivan kokonaan unohtaa näyttää teille tämän päivän ruuan. Siinä se on, pelkkiä paahdettuja perunoita. No ei nyt sentään. Tosiaan, puahettuja pottuja, melekonen läjä. Jaenaista possua, melkoinen läjä myöskin, plus sitten tämmöstä, mitä toi nyt on, jotain viileää kastiketta. Ja on siinä yksi jalmarikin näköjään. Eiköhän sitä näillä kuulkaas pärjäile. Erittäin mukavaa tiistain jatkoa ja viikon jatkoa myöskin kaikille teille. Ja onnea pimpelipompeleille.